Ehdokas Tikka, Rela Eurooppa. Tikka, Brysseli. EU stressaa ihan liikaa. Nyt on mennyt perustamaan jonkun kemikaalivirasto. Ja minkä takia? No sen takia ne haluaa kieltää meitä nämä kaikki. Ja mitä se todistaa, jos joku testihiiri ei näistä tykkää? Nää on tehty ihmisiä varten. Eihän se hikipeity, jos pelkkä ilmaa suihkuttelee. Katsokaa nyt. Ei tunnu missään. Kirjoille paljon yhtä. Hei, Rela Eurooppaa. Döfistä vastaan. Ehdokas Tikka, Rela Eurooppa. Tikka Brysseliin.